Kaikenlaan laiska miehen istuna lähti. Kyllä siinä istuu. Sellaan, niin ylös kun kädet saa, niin siitä lähdetään. Mikä on jossain beta-kirjassa ollut. Tässä jossain toisessa on ollut sellainen, että pädivit käyttää sinne perseen ja lapuun. Mä voisin ne kuittaa. Joo. Tääkö jälkeen lämpövideos, kun aika iso meikeimpiä. Mä oon tässä näin ja vedän nyt sellaan. Kun tohon päreiden maksamista. Tai kiinni jostain. Muistikuviinkin täytyy jotain oikeaa vaan. Kama. Vedä. Oi vittu. Kivellä. Ne voi tulla oikeaan kohtaan. Saako? Ei uskalla kommittaa tonne, vaikka se on hyvä. Se menee siihen syliin. Tarvii vähän venytä. Nice. Hello, I'm not.